Nyt me voimme jo paljon puhua esimerkiksi, mitä minä teen tänään tai huomenna. Tänään minä juon kahvia. Tänään minä opiskelen suomen kieltä. Tänään minä menen kauppaan. Suomen kielessä ei ole futuuria. Me puhumme ihan samalla tavalla. Huomenna. Huomenna minä menen kauppaan. Huomenna minä juon kahvia. Huomenna minä opiskelen. Mutta jos minä teen historiassa eilen, tulee vähän toinen. Tulee yksi ekstra i, imperfekti i, tulee sinne sanan sisään. Minä sanon, mutta eilen minä sanoin. Voin kysyä, missä te olitte eilen? Täällä on i, se on historia. Tai olimme teatterissa. Täällä on i. Tulitko? Tuletko tänään, mutta tulitko eilen töihin autolla? Ei, minä kävelin. Kun me puhumme historian aika imperfekti, se mitä tekee on historiassa ja loppuu. Totaalisesti 100% loppu. Prosessi ei jatku. Se on loppu. Imperfekti tykkää aikasanoista, historian sanoista, viime kesänä, eilen esimerkiksi. Kävin, olitko, myös negatiivinen, en ollut. Teitkö, tein. Tavallisesti sen symboli tai merkki on i, mutta on myös variantti si. Normaalisti se tulee sinne verbin, sen torson, vartalon jälkeen, i tai si, ja sitten tulee persona. Esimerkiksi minä kysyn, mutta minä kysy i ja persona n. Minä kysyin eilen opettajalta. Minä sanon, minä sanoin, tai me sanomme, eilen me sanoimme. Ekstra i tulee sinne verbin sisään. Jos on hän persona, ei tule kaksi vokaalia. Imperfekti on lyhyt, se on pieni. Sinä muistat verbin kategoriat, verbin tyypit. Jos on verbin tyyppi 1 tai 3 tai 5, myös 6. Katso. I. Täällä on i. Normaalisti se on vain i
tulee sisään. Mutta nyt muista. Jos täällä verbin torson vartalon lopussa on o tai ö tai u tai y, ne ovat hyvät vokaalit. Ei mene pois. Vain plus i. Kaikki. O, ö, u, y. Ei mene pois. Mutta jos on verbin torson, verbin vartalon lopussa a tai ää tai e tai i. Pois. Ota pois. I syö. I haluaa syödä a, ää, e pois. Tai myös jos kaksi iitä, toinen i pois. Matkustan, a pois tulee i. Näytän, ä pois tulee i. Itken, e pois tulee i. Etsin, yksi i pois plus uusi i. Muutin, hiihdin, luin, ongin. Jos siellä on verbin lopussa, nämä ovat tavallisesti verbityyppi 3 tai 5. 3 tai 5. Jos siellä on e lopussa, vartalon torson lopussa e, myös e menee pois. Tällaisia verbejä on paljon. E pois tulee i. Muista myös olla verbi. Se on aina vähän spesiaali. Se on vähän ekstra verbi suomen kielessä. Olin, olit, oli. Olimme, olitte, olivat. Voi voi, ei ihan vielä kaikki. Vielä pari pientä juttua. Tässä on nyt verbityyppi 1. Pieni ekstra. Verbissä on 2 tavua. Antaa, kantaa, auttaa. Ei pitkä verbi. 2 tavua. Ensimmäinen ja toinen on a, a. A, a. A, a. Verbin alussa ja lopussa on a. A, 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 a. Tulee ohi. Minä annan. Minä annoin historiassa. Minä annoin rahaa ystävälle. Minä kannan reppua. Eilen minä kannoin. Minä autan ystävää tänään. Eilen minä autoin. A, a, tulee ohi. Tässä on vanhoja suomalaisia.
erilaisia verbejä. Tietää, kääntää, rakentaa, kieltää, ymmärtää, piirtää, tuntea. Jos sinä puhut nyt, tänään, dan, dan, ran, rän, lan, län, nan, nän. Tuleesi. Nan, nän, ran, rän, lan, län, dan, dän. Tuleesi. Voit vähän laulaa. Nan, nän, ran, rän, lan, län, dan, dän. Tuleesi. Nämä ovat oikein vanhoja verbejä ja vähän spesiaaleja. Ei iso ryhmä, mutta tärkeä verbi. Esimerkiksi minä tiedän. Minä tiedän. Eilen tiesin. Tai minä ymmärrän. Hyvin. Imperfektis. Minä ymmärsin eilen. Nannän, ranrän, lanlän, dandän. Verbityyppi 2 on ihan hyvä. Ihan hyvä tyyppi. Mutta siellä on 3 vokaalia, jos me sanomme sain, ei tule. Vokaali numero 1 pois. 2 vokaalia yhden sanan sisässä on hyvä. Se riittää. Ota vokaali numero 1 pois. Minä syön, minä söin, minä juon, minä join, minä saan, minä sain, minä tuon, minä toin, minä vien, minä vein. Jos siellä on i, niin se on sama. Uin, uin. Verbityypissä 2 menee 1 vokaali pois. Ja sitten vielä meillä on verbityyppi 4. Tämä on viimeinen. Verbityyppi 4 on myös vähän vanha verbityyppi. Ja siellä tulee tämä suomen kielessä paljon, paljon vanhassa suomen kielessä imperfekti oli tämä si, mutta nyt se ei enää ole monessa verbissä. Oli ne nannän, ranrän, lannän, dandän, verbityyppi 1 plus verbityyppi 4, kaikki verbit. Minä haluan mennä nukkumaan nyt. Mutta jos eilen, minä halusin mennä nukkumaan. A pois. Tuleesi. Tänään minä siivoan, eilen minä siivosin. Tänään minä tiskaan, eilen minä tiskasin. Sinä tiskasit. 1 A tai ää menee pois.
He pelkäävät. Eilen he pelkäsivät. Yksi ää pois tulee.